Muutosjohtaja Jouko Iso-Lauri, sanoitte äsken tuossa sote-muutosjohtaja Sinikka Salon tilaisuudessa, että on aika selvittää ja aika laittaa toimeen. On turha etsiä yhtä absoluuttista totuutta, pitää alkaa tehdä. Toteutuuko tämä sote-uudistuksen valmistelussa Päijät-Hämeessä ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Mä tarkoitin näillä sanonnoilla sitä, että tämä ei ole niin kuin fysiikkaa tämä sote-uudistuksen toteuttaminen ja parhaan mahdollisen hakeminen, koska semmoista parasta mahdollista ei ehkä olekaan, vaan täytyy tyytyä tietyn tyyppiseen epätäydellisyyteen ja epävarmuuteen. Tämä uudistushan ei lopu nyt tähän kierrokseen, vaan tämä sektori uudistuu koko ajan ja itse asiassa oikein hyvä on niin. Sitten jos ajatellaan tätä Päijät-Hämeen valmistelua, niin täällähän on päätetty perustaa kuntayhtymä, jossa maakunnan kunnista kaikki kahta lukuun ottamatta siirtävät koko sosiaali- ja terveydenhuoltonsa järjestämisvastuun tälle kuntayhtymälle ensi vuoden alusta. Ja tämä käytännön organisoituminen ja työjohtamisjärjestelmän muuttamisesta ja sitten näiden palvelujen tuottamisprosessien muuttamisesta, niin se on vasta alussa. Että kyllä tässä on vielä paljon tehtävää, mutta se työ on kyllä käynnissä jo. Sanoitte myös tuossa salissa, että kansalaisia ja asiakkaita ei ole ollut tapana kuulla sosiaali- ja terveyspalveluissa. Palvelut ovat pitkälti muotoutuneet professioiden tahdosta. Jatkuuko näin edelleen sote-uudistuksenkin jälkeen vai muuttuuko jo? Niin kuin mä olen ollut niissä professioissa mukana, niin niidenkin tahdon muodostumisessa, niin mä voisin sanoa näin, että kyllä se aika paljon on tapahtunut niistä lähtökohdista käsin Suomessa, jossa asuu kuulijaista kansaa verrattuna moneen muuhun Euroopan maahan, että nyt kyllä toivottavasti tämä jatko sujuu vähän toisenlaisissa merkeissä, esimerkiksi sillä tavalla kuin siellä Ruotsissa, jossa erilaiset kansalaisfoorumit on aika keskeisessä asemassa maakuntien terveydenhuoltoa muokattaessa nelivuotiskausittain, siis vaalikausittain. Mutta sitten täytyy sanoa kyllä sekin, että kun tästä suomalaisesta sosiaali- ja terveydenhuollosta esitetään erittäin kovaa kritiikkiä täällä Suomessa, niin tämä järjestelmä pärjää kansainvälisessä vertailussa erittäin hyvin. Neljänneksi paras terveydenhuolto Euroopassa on viimeinen arvio. Ja se on nimenomaan arvio, joka on tehty käyttäjien näkökulmasta. Miten kansalaisia on ajateltu kuulla Päijät-Hämeessä reformin valmistelussa? No tässä alkuvaiheessa sillä tavalla, että järjestetään erilaisia kansalaisiltoja ja sitten myöskin luottamushenkilöiltoja, joissa otetaan vastaan kehittämisideoita ja käydään keskustelua. Kaikkia hyvää ei pystytä järjestämään. Mä oletan kyllä, että ideoita tulee valtavasti, mitä olisi hyvä järjestää. Ja kuten tämän alueen ja valtakunnallisenkin hankkeen tarkoituksena on rationalisointihyödyt myöskin yksi tavoite, niin kyllä edelleen täytyy sanoa, että kaikkea sitä, mitä toivotaan, ei pystytä verovaroin järjestämään. Mutta sellainen, josta on ihmisille hyötyä heidän terveytensä tai muunlaisen hyvinvointinsa kannalta, niin, ja siitä toiminnan hyödyllisyydestä on näyttöä, niin toivottavasti pystytään järjestämään. Mikä sinua eniten askarruttaa tässä sote-reformissa? Keisarin uudet vaatteet. Paljon puhetta, vähän toimintaa. Näin on käynyt aika monessa eurooppalaisessa terveysreformissa, että palvelujen käyttäjät eivät kovin paljon ole lopulta huomanneet mitään, mutta hallintoa on kyllä muutettu. Toivottavasti näin ei käy Suomessa. Kiitos, Jouko Iso-Lauri.